isoveli valvoo koko ajan. Ja se on ihan niin kuin toi aikanaan tää yksi kuuluisa kirjailija Jenkeissä sanoi, että monet ihmiset tulevat kuolemaan taistellessaan uutta maailmanjärjestystä vastaan. Eli se on semmoinen juttu, että se uusi maailmanjärjestys tulee vaikka 2013. Ja se tosiaan meinaa sitä, että Suomessakin tulee sitten uudet mellakkapoliisit sitä varten pitämään järjestystä. Yksilöitä ei suvaita siinäkään yhteiskunnassa, kuten ei tässäkään yhteiskunnassa suvaita yksilöitä. Ja yksilöt pitää laittaa mieli sairaalaan. Eikö tämä ilmiö niin kuin etene sille aika salakavalasti, että muun muassa tämä lisääntynyt valvonta, esimerkiksi se, että meidän niin kuin sähköposteja muun muassa niin kuin lukee Ruotsin tämä suojelupoliisi. Joo, näin on. Ja sitten kanssa nyt nämä kansalaisaktivistit, kaikki on merkattu Supossa tietokantaa. Ja sitten kansalaisaktivistit vielä sen, eli sitten Supolla on ne ylhäällä, niin ne on myös ulkomaalaisilla tiedustelupalveluilla näin. Nämä niin kuin henkilöiden nimet ja kyllä niitä tarkkaillaan. Niin kuin. Ihan Mossadikin on aktiivinen Helsingissä. Mikä sun kanta niin kuin tällaisiin palveluihin, niin kuin Facebook? Mitä mieltä sä oot niistä? Mun mielestä Facebook on hyvä ihmisten väliseen verkostoitumiseen. Mutta sitten taas toisaalta kolikon kääntöpuoli on siinä, että se taas tarjoaa oivan mahdollisuuden tälle isoveli-eliitille vakoilla taas sitten kansalaisaktiiveja. Ja sen takiahan näitä vakoiluprofiileja on myös Facebookissa, jotka on niin kuin suurin osa jenkkien armeijalla töissä niistä. Eli niin tarkoituksena on vakoilla näitä kansalaisaktiiveja. Tosiaan mä kuulin tuosta Julian Assaknen haastattelussa, että Yhdysvaltain niin kuin tiedustelupalvelulla eli CIA:lla on niin kuin ihan niin kuin niille rakennettu tällainen käyttöliittymä, että jos he haluaa niin kuin jonkun ihmisen tietoja niin kuin kaivella, joo, niin se onnistuu. Elikkä kyllä siis niissä on omat käyttöliittymät olemassa. Ja johon tietysti Jenkeissä myös se Project Vigilante, missä on niitä hakkereita. Hakkereita, jotka haluaa paljastaa kaikki sellaisia Yhdysvaltojen hallintoa uhkaavia kansalaisaktiiveja. Joo. Keräyttää niiden verkon kautta. Et se, että kun Facebook sanoo, että Facebook välittää yksityisyydestäsi ja sit se on suunnitellut tällaisen käyttöliittymän niin kuin Yhdysvaltain tiedustelupalvelulle, joo, niin ihan varta vasten sitä, että niin kuin ne saa urkkia meidän tietoja. Kyllä se on, ja sitten ne menee NSA:lle ne tiedot kanssa automaattisesti. Mutta eikö tässä ole kysymys niin kuin loppujen lopuksi vaan siitä, että Facebook on niin kuin business, se on yritys ja niin kuin sitä voi lahjoa? Joo, ja ne tiedot on myyty ajat sitten jo Pentagonin. Aivan. Kaikki yksityishenkilöiden tiedot siellä. Aivan. Kaikki suhdetiedot, kaikki valokuvat. Joo. Selvä. Mitä sä uskot, niin kuin, että tulee tapahtumaan niin kuin tällaisia isoja niin kuin tapahtumia, mitä tulee tapahtumaan niin kuin tulevaisuudessa? Ensimmäinen koskee Suomea ja se on pankkien kaatuminen. Kaikki Nordeat ja muut konttorit saattaa jo ensi vuonna kaatua. Ja se tarkoittaa sitä, että Euroopassa tapahtuu tämmöinen valuuttakriisi. Eli euron arvo laskee. Ja se tapahtuu samanaikaisesti monessa euromaassa. Ja sen tarkoituksena ei ole mitään muuta kuin sisään ajaa se uusi yhteisvaluutta. Aivan. Ja mahdollisesti myös ne mikrosirut sitten, joo, myöhemmin. Tuutko tiedottamaan näistä asioista sun blogissa? Kyllä tulee tiedottamaan. Hyvä, eli ihmiset lukekaa tätä blogia. Kiitoksia tästä haastattelusta. Kiitos.